Huomenta päivää ja tässä vähän virittelen kalaa vehkeitä hikihommia tuossa. Vähän hiki kuho tuossa koetella ja tuommoisella lirpukalla. Vähän kalastusvideo päätkee siitä koetta suohan ja tuli eilen illalla käytyä järvellä, pitkästä aikaa nyt järvellä, kun kelit on ollut mitä on, niin ei oo piäsy oikein, niin nyt on. Järveltä kävi vähän materiaalia hakemassa ja näin nikkästi. Tänne olisi nurmikon leikko, no en tiedä, tämän kyllähän se saisi olla leikata, mutta Katsoa nytten, että kerkiäkö tänne vai milloinkaan satana. Kyllä. Tuossa mulla on tullut noista hankintaa jossain vaiheessa. Tiedät tulluko tässä kuussa vaan ensi kuun alussa, niin pitää hommata tuo. Nää hommat on tuon hyrräkelän ja hyrräkelän aikaa siirryn ja sitten vavaa hommaa, vielä kunnon vavaa. Eli minä panostan niin semmoisen yhteen kunnon settiin sitten. Mullahan on kaikki nämä, niin nämä on semmoisia valaamissettiä, mitä nyt kaupasta ostellut, niin eihän niillä sinällähän nyt ei ole väliä, että mitkä ne, se on sama mikä tikku se on, niin kyllä niillä kaloja suohaa, mutta se on se käyttömukavuus sitten, että panostaa semmoisen laadukkaaseen kella ja vappa, niin se mukavuus sitten, kun siihen kuitenkin niin minä käytän paljon tunteja tähän kalastukseen ja aikoon, niin sitä mukavuutta siihen sitten hakke kanssa. Ei siinä mitään, katsellaan niitä sitten sillä kalastuspuolella. Kalastusjaksossa sitten, kun on ajankohtaista. Kyllä. Suohan nähdä, että onko siihen kuhatuas tullut väijymyllensä. Se tässä aamusta tullut tähän niin heilumma. On kumma perkele, kun se ei monestikaan illalla, se on tämä aamupäivä. Aina se aamupäivä, kun ei tähän tullut, niin kytistämmä. Tuossa on monttu tuossa. Ihan tuossa suoraan linjo, niin siinä on joku semmonen syväinen, missä ne seis on. Melkein aina samasta kohdasta, saatana. Tärppe. Siellä on murjan ja black murchen ja tahvo siellä puuhommissa tuossa. Ja vähän risuja tuossa ja kaikkea kannonpaloja ja tuohia. Tahvo on tässä tikkuhommissa tuossa. Ottaa siellä kyllä melkoisia asukkeja, niin ei voi muuta sanoa. Kyllä se siitä rupee kuule luonnistamaan, kun tässä kuule otetaan vähän kalaa ja affenta tuosta järvestä, niin kyllä se siitä rupee luonnistaa. Pistetään savupönttöön vähän kuule filettä ja ahventa, niin kyllä se siitä rupee niin luonnistamaan päivää. Tuosta niin otetaan kuule niin harja ja vähän harjataan täällä. Nyt harjataan. Siinä on vittu koirat tuommoisen montun tuohon kaivannut.
Yksi päivä olin nokallaan tuossa, kun perkele virvelin kanssa, kun lähdin taaksepäin tulemaan, kun taka-askelia otin, kun kallo, kala oli kiinni, niin vittu selällään tuossa montussa. On ne nuo koirat semmosia vekkuleita, että pikku källiä välillä. Siinä olisi muuten, jos puu haluaa ostaa, niin tuossa olisi tuommoinen avokela-asetti. Tuommoinen. Huippu. Hyvä. Tässä ei ole tätä kamppeja, mutta minä voin puusta tehdä sen. Niin sanotaan, että 30. Sillä piässöni. Tämmösen avokelasetin makku. Se on tosiaan lasten. Lapset on näköjään virvelöinyt. Se on hajonnut siihen. Mitä liet tehneet? Mutta eipä tässä tämän kummosempia jurinata. Tässä nyt ihmetä on asioita. Asioita oikeastaan. Että vaan tämmöistä perusläsytystä. Ruveta tuossa kalahommiin ja katso tuossa illan vielä, että tulisiko tänään käytyä tuossa lammella. Lammella vähän niin kyttämässä haakia. Ja tuota kalastusmedia tähän putkahtelilla on aina sitä mukka, kun niitä vala tuota saa materiaalia, että milloin pistä miten niin. Ei se tosiaan se, kun yleensä kun kysyytte, että no milloinkaan tullona. Kun ei se nyt se materiaalikka niin ihan tyhjästä tule, että kyllä siihen joutuu vaivoa näkemään ja käymään ja paljon käyttämään tunteja, että aina suahan tuota. Kuiten niin hyvällä aikataulullahan noita on ulos suonut, että ei sen puolella. Mutta siinä on takana niissäkin pätkissä niin paljon tunteja. Kalassa oot ja materiaalin kerret. Sitten kassot ne yhteen. Sun muuta. Mutta ei tässä mitään. Minä rupean lopettelemaan. Minä en jaksa lässyttää enää paskaa. Minä rupean nytten kalastamaan. Hei hei.